tuu Tampereelta. Ei kun Kaanasta. Ja lähdetään testaamaan. Pysytään kaukana betoneista. Ehkä. Joo. Onko lämmö? On. Aivan hirveä. Tämä ei oo niinku oikein motivoiva tämä keli tässä nyt. Menee vissu. Toiselle kierrokselle tuo 70 astetta oli tuossa ajon jälkeen. Joo. Laitiko uutta rengasta? Mr. Spotterman. Uudella. Uusi jobi, mutta kyllä se hoituu. Pitäisi ehkä laittaa se lyhyempi välitys. Vaihdetaan vaan tuota oli se kumminkin tuommoinen. Niinkö siis ei sillä voi. Näyttikin siltä, että ei se niinku oo semmosia jännettä. Niin. Mitä täällä on välitys? Jotenkin kuulosti vähän siltä, että ei se saanut mennä enempi. Jos mä olisin ajanut kaasupohjassa, niin nuo pyörät ois varmaan loppunut tuohon ekaan kulmaan. Se oli kyllä hyvän näköinen, vaikka reenit tuommoinen hönsä juttu, niin hyvän näköinen veto oli siitä. 2728, niin tulee 39 väliin. On niinku, vois massadakin hyvin. Ja massaa. Mitä? 2728, niin tuleeko siitä nyt 39? No siellä on ne laput siellä jossakin. Tässä on tämä katon välitys ja... Ja katsoo, että kääntääkö tuo vaan ympäri vai? Joo, se on eka veto otettu ja välitys on pitkä, niin lyhennetään vähän. Mikä välitys meillä nyt on? No mä luulen, että meillä on tuo 369.
Käytännön mies. Tää varmaan tuota aivaa. Joo, se on reenipäiviä pitää reenata lisää. Muutama veto on ajettu ja Niin, muutama veto otettiin ja vaihdettiin välitys. Sitten me säädettiin vakkaa ja sitten me säädettiin vähän pyöränkulumia eestä, niin se alkoi heti tuntumaan paremmalta ja sitten tulikin jo tauko. Ja katsotaan kohta, kun päästään uudestaan ajamaan. Niin koitetaan sitten ajaa jo vähän niinkö oikein. Sain nyt hyvin tutustua tuohon rattaan kumminkin, kun on hyvin reeniaikaa tässä perjantaina. Se on hyvä asia. Niin eikä siinä koitetaan ajaa. maistuu vähän jo.
se olisi kisa-aamu. Eilen on ajettu reeniä. Alkoi lopusta napsumaan. Ihan ok. Pitäis vähän vielä niin saada kumminkin muutamia kohtia parannettua, mutta siihen nähdään ihan hyvin, että ei ole aiemmin ajettu. Mutta meillä poksahti lopuksi tuo ohjaustehostimen letku. Ja me saatiin uusi siihen tuolta MS Drift-tiimiltä. Kiitos sinne. Ja nyt on auto vaihdettu letku ja pitää vielä tässä kun saa autot käynnistellä, niin katsoa, että kaikki toimii. Ja nyt on vähän niin kuin märkä tämä keli. Tämä ehkä alkaa kuivamaan tästä, mutta varmaan menee reenit ainakin märällä ja katsotaan onko lajittelussa sitten jo kuivaa, mutta vähän on tämmönen epävakka. Kyllä se ainakin päiväksi alkaa kuivuun todennäköisesti, mutta katsotaan. Suoritetaan parhaat. Me käytiin kuskikokouksessa ja seuraavana on reenit ja ei kai sinne mitään. Sattaa vettä, niin pitää koittaa ajaa hyvin, mutta varovasti. Mitä muuta? Kohta saa laittaa auton käyntiin, niin tietää, että toimiiko ohjaustehosti. Toimii. Kuulemma toimii. Fucking disco. Let's fucking disco. Ja näillä mietteillä autot käytiin ja vetoi. Sanottiin, niin märkää on ja nyt alkaa reenit. Niin lähdetään koittaa minkälainen pito siellä raassa on, mutta sehän on nyt vähän niinku UEE:ssä taas, kun eilen on laittu koko päivä kuivalla, niin katsotaanpa miten se taittuu nyt. Mutta kyllä mä luotan, että se ehkä lähtee menemään, koska tuossa nyt on 20 minuuttia on vaan reeni-aikaa, mutta pääsee ajaa heti pareittain, niin pitäisi saada useampi vetoon. Koitetaan.
Pitkä mutka, niin ei uskalla painaa, kun pitää kahta sekkiä. No sekin kyllä joo. Oli ihan nätti 360. Eikä ollut, ei päässyt ihan vetämään siitä. Mä yritin. Lensikö meillä perään kohti? Lenti kun pyörähitti se ampui. Onneksi ei oo yhtään kuumempikin. Joo. Reeniaikaa oli 20 minuuttia, mutta paljonkohan mä ajoin vetoi? Varmaan 6-2, mitä? Tosi hyvin sai vetoi. Rata oli, no siis sehän osuu yllättävän hyvin. Ei nyt mikään niinku sillä, mutta niinku parempi mitä mä ajattelin. Tuohon vieläkin tekemistä tuohon Entry. Ensimmäistähän oli varmaan paljon parempia entä viimeiset. Se alkoi pikkusen kuipua siitä Entrystä sillä, että se nappasi siinä pitoa, mutta sitten taas tuolla muurilla varmaan huomasi viimeisessäkö niin lähti vaan liukuun tuonne seinä. Mä olin itekin jo sillä, että otetaanko osumaan, mutta kyllä se sitten siitä aina eteen. Ja nyt alkoi joku tuolla viimeisessä mutkassa, niin, tai tuolla tuo pitempi veto, niin alkoi, en tiedä pääsikö renkaat vaikka kartaani vai mikään, mutta hirviä ravistus tuntuu, niin hirvitti vähän ajaa, mutta ei viittinyt jättää keskenkään tuossa. Katsotaan löytyykö kardaanista tai jostakin joku mikä siellä voi ravistaa, vai onko nuo renkaat nyt vai mikä ravistaisi siellä. Mutta ei siinä. Jäi ihan hyvät fiilikset sillä. Mutta toki nyt tuo rataa taas kuivuu, että onhan se vähän UEE:ssä taas. Koitetaan saada pisteet ekasta ja parantaa tois. Eilisen perusteella olisi voinut niin saada jo hyviäkin pisteitä kyllä, mutta katsotaan mihin tuo rata meni. Sama se on kaikille. Meille uusi. Ei siinä. Nyt aika lähellä siinä, missä se oli aikaisemmin. Mitä täällä tapahtuu? Säädetään pyörän kulumia ja tämmöstä. Meillä oli jotakin väliä ja Vaihdettiin vähän osia. niin, nyt on hyvä lajitteluihin säätääkö vähän voplaa ja siellä oli väliä siellä täällä ja tuolla katsotaan. Niitä me koitetaan säätää.
kuski on vähintäänkin väsynyt. Tai ehkä se vai olla niinku Heinosen tyyli, että kahviassa vetojen välissä sitten käy nukkumassa. No se on. Ja lajittelussa vetojen välissä. No joo. No niin, eikä se lähdetään lajitteluihin testaamaan. Ja jos tulee hyvät pisteet, niin tuossa on ollut meidän stunttikuskista. Ei vaan joo, se oli kuskikokous ja nyt on rata vissiin kuivunut, niin aamun reeneistä ei kyllä ole siihen mitään hyötyä, mutta eilisistä onneksi on, niin toivotaan, että on rataa muistissa ja koitetaan ottaa ekalla semmoset varmat pisteet ja toiseen sitten parantaa. Eikä siinä, lähdetään kahteen. Seuraavana meillä siellä viivalla odottaa vuoroa Paulus Perkkiö numerolla 27. Autona Pauluksella on E36 328 Pemari. Pemari omalla M50-moottorilla. Viime vuoden SM Pro 2 sarjasijoitus 7. Ja huikee veto Paulus Perkkiöltä ja pisteillä 8-9 ja kärkeen. Täydellistä. Ihan vittu hyvä. 89. Mä saisin parannettua tuosta pikkusen. Mutta kyllä mä oon tähän tyytyväinen. Nyt oli vauhtia ainakin. Oliko vauhtia? Oli, mutta oli vähemmän kuin eilen. Jaa. Oli vittu hyvää vetoa. Kylläpä naps. Seuraavalla vielä pari. Mitä on Kilemiä? Mä Joonalle tässä sanon, että mä lähden kohta kotiin, kun mua jännittää niin paljon mä en tunne vittu käsissä mitään. Vedä tupakkia tai helpottaa. Alkaa oksettaa vielä. Tää kuuluu vaan. Olitko ne kahtomassa? Joo, totta kai. Miltä näet? Just siltä miltä pitikin. Isolla kulmalla sisään, isolla kulmalla pois. Ehittiin vaihtaa vaatteet Jepen kanssa. No niin, nyt lähdetään ottaa toinen veto ja parannustahan sitä halutaan lähteä hakemaan. Niin yli 90 pitää saada, niin sitten ollaan tyytyväisiä. Ja seuraavana meillä lähtee Paulus Perkkiö. 89 alla, että nyt pitäisi tulla hurjaa settiä, jos parannetaan. Ja näin on lähtölupas on Paulus Perkkiö. Ja lähdetään tuomaan Evolla tulossa Pemaria. Erittäin aggressiivinen heitä yhdistys todella siellä kovasti painetaan vasemmitella joudut saada liivattua ajoihin kohdalle ja onnistutaan siinä täydellinen neloslitti. Tässäkin ajoin ja tuomari tulee tykkäämään. Vitoslitti löytyy ihan ok. Kutonen aivan täydellinen apu sieltä. Sitten vielä seiskaklikki sieltä ja verran mennään liian syvällä siellä partiota enää, mutta vain pieniä vähempiä.
Ja samat pisteet, eli 89 pistettä. Joo, siitä sanookin, että täydellistä. Hyvä. Loistavaa. Mutta ei tullut parannusta. Ei tullut parannusta, mutta Sai varmuutta. Tasainen suoritus. Mutta alku meni minun mielestä paremmin ja se loppukin meni paremmin. meni paremmin, mutta ykkönen vieläkin aivan liian syvää. Niinkö? Joo, se on toinen lajitteluveto ajettu ja parannusta lähdettiin hakemaan. Saatiin samat pisteet. Mutta vähän eri tyylistä tuli piste vähemmän, kulmasta tuli piste enemmän. Ja ajolinja oli sama 5-5 kuin ekaallakin. Mutta no, ollaan tyytyväisiä. Tuo on kumminkin, että niin tuntuu ihan hyvältä auto ja saatiin parannettua noita kulmia ja näin. Niin. Ja vauhtia ilmeisesti piisaa meillä, niin sekin on ihan hyvä asia. Se aiheuttaa perässä haasteita, mutta eiköhän se tästä. No niin, se olisi top 3-2 ohi. Me päästiin suoraan top 16 ja meillä on Niemikorven Eemeli vastassa. Joo, ja ei mitään, lähdetään katsoa. Me ollaan Eemelin kanssa ajettu simulaattoria paljon ja on kyllä mukava päästä ajamaan nyt Eemelin kanssa. Koitetaan saada Eemelin kanssa mahdollisimman hyvät veot molemmin päin ja katsotaan mitä käy. Mutta lähdetään katsomaan. Ajetako komppaa? Noniin, tsemppiä! Ja näin, Tuukka päästään sieltä pojat liikenteeseen, eli edellä tulee Forsberg ja seuraa Niemikotti. Auto blinkkaa. Näin voidaan alkaa pauhut kuulumaan ja Niemikorpi edellä, Pekkiä seuraa. Mutta pyörä meni kuitenkin lipiställään. Millä tavalla poikkeava ajo oli nyt, että tai vitosklipillä tämä Mitä mieltä oli Tomasta vedosta? No, siinä oli vähän ohjelmaa monenlaista, mutta ihan kiva oli lähteä Pauluksen perään ajaa, että me ollaan ajettu vähän simulaattoria tällä radalla reeniä. Niin oli luottavainen mieli lähteä ajaa täydet perään ja kaikenlaista. Varmaan molemmilla. Kyllä, miten sille simulaattoria et on mennyt? No, pitäisi reenata vielä lisää sitä, mutta joka kerran kun ajetaan, niin aina fiilistellään sen jälkeen, että taas ollaan vähän parempi. Näin on, jäädään jännittää. Joo. No niin, mitä äijä? Ei mitään, oikein mukava oli ajaa Eemelin kanssa ja kyllä taas molemmilla onnistuu aika hyvin tuo ajaminen. Rengas ei riittänytkö vitosklipille saakka. No voi helkkari sentään. Mitkä renkaat sulla on? Tuommoiset Extreme 275 kisarenkaat. Paljon sulla on rengaspainetta? 1,4.
Höpö kuulemma. Mut joo, jäädään hei kuule jännittää. Tää oli aikamoinen. Joo, katsotaan mitä käy. Tästä kyseisestä parista Niemi-Korpi menee jatkoon. Elikkä Niemi-Korpi saa sitten itsellensä vastaan Mäkinen Härmä parista Eemi Härmän. Ja nää sitten ottaa top 8 toisistaan mittaan. Savumerkkejä ja soutoja. Annetaan isot apuolit myös pallosmerkkiä. Tällainen on hyvä häviäjä. Top 16 ajettu ja Niemi-Korpia vastaan. Se meni hyvin molemmilta, mutta Niemi-Korpi meni jatkoon. Ja en mä tiedä, mä tulin siinä ainakin... Alussahan mä tulin vähän kauempana ja sitten menin lähemmäksi, mutta sitten vitoiselta mä, että olisi liimannut kylkeen, niin loppu rengas siihen kokonaan ja sitä on ollut sitä ongelmaa vähän koko päivän, mutta ei ole päässyt oikeasti ajan kuivalla sillain täysiä vetoja kahta putkea, mutta tuossa se sitten tuli, että se loppui ja se loppui niin aikaisin se pyörä kumminkin, kun vähän radan puolivälin jälkeen. Se ei vaan kestänyt se pyörä. Mutta joo. Oli ainakin hyvät ajot ja saatiin hyvää kokemusta ja lajittelut meni hyvin ja pari ajokinhan meni hyvin. Nyt vaan lisää pari ajoa reeniä ja eiköhän siitä vielä hyvää tuu. Nyt me lähdetään katsomon puolelle ja toivotaan, että Niemi-Korpi voittaa. Drifting on parasta paikan päällä. Tulkaa. Lähdetään saunaan. En mä kyllä uskaltaisi jättää sitä tänne, jos tänne ei kukaan jää. Tuo jos. Häh? Tuo jos. Se on kuvaaja. Menemmekö Mihin? saunomaan? Todennäköisesti. Todennäköisesti joo. Järvenrantatontille saunalämpiä. Omalla järvellä ja omalla rannalla ja omalla laiturilla. Ja omalla saunalla. Niin. Kohtavat munat ja sammat. Kyllä se vaan hymyilyttää. Taas on auto ja hyvänä kärjessä. Kisat takana, ensi kissassa pytyy. Huomenta. Hyvin nukutuu yön jälkeen, niin lähdetään kotiin. Pikku kärryremontit ja auto-oviremontit tässä. Ei muuta kuin vetoo.